Tervetuloa mukaan päivääni sosiaalisen median markkinoinnin harjoittelijana, äitinä ja freelancerina. Vein ensin lapset päiväkotiin ja suuntasin suoraan kauppaan ostamaan tarvikkeita lounaaksi. Yleensä mieheni hoitaa kauppaostokset, mutta tänään se oli minun vuoroni. Lounaaksi tein kanaa ja kasviksia lasten suosikki. Tykkään kokata kotona yksinkertaisia ja terveellisiä ruokia. Ne vähän epäterveellisemmät herkut. No, ne syön sitten, kun lapset nukkuvat. Ruoanlaiton lomassa tein myös vähän kotitöitä. Ihan perusjuttuja, ei mitään raskasta, vain kodin ylläpitoa. Sen jälkeen suuntasin tapaamiseen Aaltoon. Tosi hieno paikka. Kuvattiin TikTokkeja ja suunniteltiin Hey Dingon tulevaa lanseerausta. Paljon jännittäviä asioita tulossa. Tapaamisen jälkeen alkoi jo olla nälkä, joten nappasin nopeasti hotdogin äärekioskilta nopeaa ja kätevää. Kotimatkalla kävin hakemassa lelut, jotka ostin Facebook Marketplace-sivustolta vain 20 €. Lapset olivat niin innoissaan. He rakastavat leikkiä ruoanlaittoa ja pilkkoa vihanneksia, varmaan koska näkevät minun tekevän sitä joka päivä. Olin itsekin tosi tyytyväinen, loistava löytö.